Tässä takana edessä voitettavissa erittäin tasainen taisto. Hannes Sjöströmillä ennätys 4.38.46. Mutta Piila Hokkasala hieman parempi 4.38.39. Anette Haukilahden ennätys 4.41.77. Johanna Busch juossut hieman yli 4.44. Yksi 400 metriä, erinomaista vauhtia mennään. Mellan tiden på 400 meter 1.11 och tiderna visar att det kommer att bli en ytterst jämn kamp mellan Sverige och Finland på denna 1500 meters lopp. Ensimmäisen kierroksen perusteella mennään siis alle 4.30 vauhtia, eli tässä mennään reilusti alle näiden tyttöjen ennätysvauhtia ja katsotaan kuinka kestää. Poikien seipäissä rima 4.30. Kaikki kilpailijat mukana. Carl Stensson avaa pelin. Niitä esittäjä otetaan heti tämän juoksun jälkeen. Kun jälleen tullaan maaliin, luo 2 kierrosta matkaa maaliin ja siinä tyttäillään sitten tiukasti, mutta alkaa hyvää. Edelleen. Ja Stensson hienosti yli avauskorkeutensa 4.30 vuoroon Suomen Jaakko Sihvonen. 2.30 800 metrin väliaika, eli vauhti on hieman hiipunut. Mellan tiden på 800 meter 2.30. Metriä täyttyy tuossa 100 metrin lähtöpaikalla ja edelleen ruotsalainen keulillaan. Anette Haukilahti siinä kakkosena ja Piila Hokkanen yrittää tuolla 4. paikalla, mutta nyt lähdetään tiukasti pistelemään kovempaa pyytyä ja suomalaiset edellä. Nimittäin kohta alkaa viimeinen kierros. Haukilahti seuraa tiukasti, Hokkanen on jäänyt 10 metriä. Tuot 200 metriä täynnä ja Anette Haukilahti tällä hetkellä ainakin suomalaisista kamppailee. Tämän lajin voitostaso oli tärkeä maaottelun kannalta. Takasera antaa kovasti kannustusta siellä. Nyt toinen ruotsalainen herää ja tulee tiukasti ohi koko porukan. 200 metriä matkaa maaliin ja Haukilahti lähtee perään. Näin sitä pitää. Ja sitten toinen meteli tullaan loppusuoralle. Ruotsalainen kärjessä, mutta ei anna annettaa Haukilahti periksi. Näin nousee Haukilahti ruotsalaisen rinnalle. Erittäin tiukka rinnalle kauan ja näyttää siltä, että voitto menee Suomelle. Anette Haukilahti. Ja juoksee loistavan ajan 4.33.75. 8 sekuntia on ennätyksensä. Näin sitä pitää.